No niin, katsotaanpas tässä tämmönen pitävä solmu kengännauhoille. Eli tehdään ensin tämmönen, lähdetään niinku tavallista rusettia tekemään, mutta tehdään siitä ensin vaan tällainen yksipuolinen, niin kuin näin. Ja sitten käytetään tätä lenkkiä, tässä tehdään siitä tämmönen vetosolmu läpi ja kiristetään se noin. Ja sitten voi tehdä toisen samanlaisen siihen vielä varmuuden vuoksi. Ja kiristää sen sitten täältä näin. Niin tämmönen solmu pitää tosi hyvin. Ja tämän pään voi sitten sovitella sopivan pitkäksi vaikkapa näin. Ja sitten tämän ylipitkän hännän täältä voi sitten tehdä siitä vaikka kans tämmösen vetosolmun tälle puolelle. Niin se näyttääkin kaunilta eikä ole liian pitkä. Ja avaaminenkin on tosi helppoa, tästä vaan vetää ensin tämän auki ja sitten näitä kun vetelee, niin se pikkuhiljaa aukeaa. Helppoa kuin heinänteko.